Helluntai. Raamatussa kerrotaan. Tuli helluntain juhla. Jeesuksen opetuslapset kaikki olivat yhdessä. Silloin kuului ihmeellinen ääni kuin raju tuulen puuska. Opetuslapset näkivät tulen liekkeä. Jokaisen opetuslapsen yllä näkyi liekki. Silloin he alkoivat myös puhua eri maiden kielillä. He puhuivat sellaisilla kielillä, mitä eivät ennen osanneet. Helluntai-juhlassa oli ihmisiä monista maista. He hämmästelivät. Me kuulemme Jumalan suurista teoista ja ymmärrämme kaiken. He puhuvat meidän omaa kieltämme. Tämä on ihmeellistä. Sellainen on Pyhän Hengen lahja. Sen Jeesus oli luvannut, että kaikki kansat saisivat kuulla hänestä. Rukoilemme. Herra, meidän Jumalamme, sinä lähetit Pyhän Hengen. Anna meillekin sinun henkesi. Täytä meidätkin ilolla ja rohkeudella. Opeta meitä kiittämään lahjoistasi. Auta meitä luottamaan sinuun. Aamen.